Hei vaan Tiina ja Katja. Hei. Mä oon Kirsi. Mä oon Kotkakymin seurakunnan diakoniatyöntekijä. Ja me ollaan tehty tämän Kohti työtä ry:n kanssa nyt jonkun verran yhteistyötä. Voitteko te kertoa lyhyesti, mikä on Kohti työtä ry? No, Kohti työtä ry on työttömien tukemiseksi perustettu yhdistys vuonna 2014. Joo. Ja yhteistyö seurakunnan kanssa on alkanut jo silloin. Eli silloin on saatu seurakunnalta tilat käyttöön. Aivan, joo. Ja me työllistetään ihmisiä erilaisin tukitoimin, eli kuntouttavalla työtoiminnalla, työkokeilulla ja palkkatuetusti. Joo. Sekä sitten sijoitetaan ihmisiä edelleen tuonne yrityksiin. Joo. Ja muina palveluinahan meillä on ollut se sosiaalinen kuntoutus. Mm-hmm. Ja nyt sitten tämä vuoden alusta alkanut TEAK, eli työllistymistä edistävä ammatillinen kuntoutus, minkä suhteen ollaan myös tehty sitten yhteistyötä. Että niin ollaan. Se on ollut sitä, että meiltä on tullut minä tai Maarit käymään täällä ja on juteltu näiden ihmisten kanssa, jotka on siinä TEAKissa mukana. Joo, ja he on saaneet talousneuvontaa ja, mm-hmm. ja tosiaan sitä keskustelua mm-hmm. on ollut. Niin on. Ja sekä tietenkin sen hävikkiruuan ja EU-ruokajaon suhteen on myös yhteistyötä. Et niin onkin, kun aikaisemminhan me ollaan molemmat jaettu. Joo. Sitä, että meillä on ollut maanantaisi ja teillä on ollut joka päivä. Joo. Nyt on sitten ajateltu, että on fiksumpaa, että te vaan jaatte. Kyllä. Keskitetty. Keskitetty ja me ohjataan tänne. Ja joo. Muuten, miten, jos työtön haluaa päästä takaisin työelämään, niin voiko hän ottaa teihin suoraan yhteyttä vai? Voi ottaa ihan suoraankin. Hyvä. Voi mennä sieltä TE-palveluiden kautta tai sitten suoraan yhteydenä. Joo. Suuri yleisö tuntee tiedät varmaan tuosta ruokajakopisteestä, mikä on tämän talon alakerrassa. Kyllä. Kerrotko siitä vähän? No siellä jaetaan hävikkiruokaa, joka on siis kaupoista saatua hävikkiruokaa, niin joka päivä. Ja sitten se EU-ruokajako on, oliko se? Maanantai-torstai. Joo. Joo. Riittääkö teillä kaikille ruokaa? No, joskus riittää, että ei sitä koskaan liikaakaan ole, mutta usein riittää, mutta joskus saisi olla enemmänkin. Onko kävijämäärät noussut nyt koronan takia? Kyllä ne ehkä vähän on, joo. No, onko tänne kuntouttavaa työhön ja työvalmennukseen niin tullut enemmän pyrkijöitä? Me ei ehkä enää vielä, tai ne ei vielä kyllä ehkä näy nämä koronan, mutta tulee varmaan näkymään. Mutta tietenkin meilläkin on nyt ollut tietysti pakko noudattaa niitä koronarajoituksia, niin ei voi sen enempää ottaa, mitä tällä hetkellä on niin kuin ollut toiminnassa mukana, mutta jatkuvasti tietenkin porukka vaihtuu, että tulee uusia ja lähtee muille pois. Kyllä. Kiitoksia teille. Kiitoksia. Kiitos.